Morjes, mä oon Seif Mikkona, 20-vuotias Turusta. Mä oon harrastanut nyt Muay Thaita 6 kuukautta ja multa löytyy 5 vuoden taekwondo-tausta. Haluan ehdottomasti tulla Leveli Fight Night liveen, haastaa ehdottomasti ensin itseäni ja muita suomalaisia ottelijoita. Ja se 2,5 tonni näyttäisi erittäin hyvältä mun taskussa. Ja muthanaa vastaan tulee Lahden oma poika, Timo Terminaattor Tapiala. Terminaattor tunnetaan vuosikymmenien kamppailukokemuksesta sekä uskomattoman kovista potkuista, joilla voi katkaista jopa pesäpallomailan. Siis tollanen, yksi mun frendikin on otellut sellaista kaveria vastaan kuin Daniel Forsberg. Sillä on joku 50 matsia jalla. Pelkästään ammattimatsia muistaakseni. Ja siis, ihan hullu kaveri, tyrmää ukon kuin ukon ja se koutsi on sanonut mulle silleen, että otatte sitten Danielin oikeesti, ihan oikeesti, kun otatte sen. Kun ei kukaan halua otella sitä vastaan. Sitten mä soitin Viroa yhdelle koutsille, kuka on otellut joskus mun vanhaa valmentajaa vastaan. Nyt on tällainen tilanne, että löytyisikö Virosta niin kovaa äijää, että tulisi sitten se... No yksi kaveri löytyy. Sitten se äijä, mä soitin sillä äijällä, mä sanoin, että mitäs jos Daniel Forsberg tulee? Sitten mitä se sanoi jotain, että ei haittaa yhtään. Joo, no hyvä asia. Se oli tyrmäyksillä voittanut kans monta matsia, hirveän kokoinen kaveri. Illan aikana tullaan näkemään myös muita huippuotteluita. Dillon Broda ja TT Suosalo ottavat 15 minuutin pro wrestling matsin. Lisäksi K1-ammattilaisottelussa nähdään kahden helsinkiläisseuran kohtaaminen, kun Deos Maitain Sami Alkhalaf ottaa mittaa Aibi Kunucevicta. Lyödäänkö Aibi kertaheitolla Suomen kamppailuyleisön tietoisuuteen? Ja väliaikaohjelmaa tarjoaa tällä kertaa supertähti suoraan Kanadasta, The Rebel Starbuck sekä Uncle Sam Patriot. Joten väliajallakaan emme jää kylmäksi. Fight Nightin ottelujärjestys on päätetty ja vain urheimmat soturit vastasivat haasteeseen. Ja yhteistyössä kanssamme ovat toimineet seuraavat tekijät. Kunnia myös heille.